Tänään puhutaan pyörän ketjuista. Miten sä tiedät ostaa oikeanlaisen ketjun pyörääsi ja miten niitä voi käyttää ristiin? Morjesta. Mitä pitää tietää, kun lähtee pyörän ketjua ostamaan tai jos yhdistää vaikka kahden pyörän osia keskenään, niin mikä kombinaatio toimii ja mikä ei. Yritetään tänään valottaa tätä asiaa. Lähdetään liikkeelle ihan simppelimmästä versiosta, eli tämmöisestä mummopyörästä. Jos me lähdetään tähän ketjuun hakemaan, niin se on se perinteinen puoli tuumaa kertaa 1/8 tuumaa ketju. Tämä merkintä on siinä ketjupaketin päälläkin jo. Ja sama ketju sopii tietysti myöskin sitten napavaihteisiin pyöriin, koska niissäkin on vain yhdet ratasparit. Sitten kun me lähdetään tämmöiseen ketjuvaihteiseen pyörään hakemaan ketjua, niin sitten pikkasen niin kuin parametrit ja vaikeusaste kasvaa. Eli sitä on toki helpotettu sillä viisiin, että ketjupaketissa usein, niin kuin tässä tapauksessa 9-vaihteisen sähköpyörän ketju, niin siinä lukee 9S tai 9 Speed. Ja täällä on sitten vielä lenkkien lukumäärä, eli se ketjun pituus tietysti täytyy olla kanssa riittävä, jotta me sitten saadaan siitä asennettua se paikalleen. Ketjuja on siis pitkiä ja tosi pitkiä. Jos on joku oikein pitkähäkkinen takavaihtaja tai näin, niin voi tarvita se erikoispitkän ketjun. Tässä KMC-versiossa näkyy jo tuotteen nimestä, että se on 10 ketju 10-lehtiselle pakalle. Se lukee silti kulmassa vielä varmuudeksi, että 10 speed. Ja täällä se linkkien lukumäärä on sitten tuolla paketin takana, missä on myöskin tämmöisiä mystisiä tuumamerkintöjä. Voitaisiin hypätä siihen puoleen, eli toi mummopyörän ketju oli se puoli tuumaa kertaa 1/8 tuumaa. Niin se puoli tuumaa, minkä mä mainittiin, niin se on siis toi lenkin pituus. Niitin keskeltä niitin keskelle. 12,7 milliä suunnilleen. Ja jos me otetaan tämmönen vaihdepyörän ketju, niin yllätys, se onkin sama. Eli ensimmäinen pointti, joka kannattaa muistaa, on se, että kaikissa pyörissä ketjun lenkin pituus on sama, puoli tuumaa. Mutta se ketjun leveys sitten vaihtelee. Eli tämmöistä ainoan ketjua me ei voida pistää vaihdepyörään eikä päinvastoin, koska se ratas jo pelkästään on eri levyinen. Ja se näkyy kyllä ihan siis, jos nämä pistää tuosta vierekkäinkin vaihdepyörän ketju ja vaihteettoman ketju, niin kyllähän se nyt näkee ihan silmälläkin, että ne on niin kuin eri levyisiä. Mutta tosiaan lenkit kulkee samaa tahtia. No miten nämä sitten eroavat toisistaan? Mulla on tässä on niin kuin 9-vaihteisen, 10-vaihteisen ja 11-vaihteisen pyörän ketju. Ja se, miten nämä eroavat toisistaan, on tämä niiden ulkomitta. Eli tämä 9-ketju on 6,5 milliä, 656. 10-ketju 585. 11 562. Eli ketjun ulkomitta kapenee aina. Ja sitten taas 12 ketju on vielä pykälää kapeampi kuin tuo 11. Mutta näiden sisäleveys onkin sama sillä tarkkuudella, mitä mä nyt tästä pystyn mittaan, eli 2,2, 2,16, 2,15. Taitaa olla 2,18 on se virallinen sisämitta näille ketjuille, jotka on siis 9-vaihteisesta ylöspäin. Niillä on kaikille sisämitta sama, eli käytännössä se rattaan leveys siellä pakassa on kaikissa sama. Eli se, miten nämä eroakin toisistaan, on vain tämä ulkoleveys. Eli nämä nivelet ja kaikki nämä osaset on tehty ohkaisemista aineista ja sliipatumpaan muotoon. Eli voidaan ajatella, että nämä on niin kuin taaksepäin yhteensopivia. Että 10-ketjua sä voit käyttää 9-vaihteisessa, koska se ratasleveys on molemmissa sama. Mutta toisinpäin se ei onnistu, koska se vanhempi ketju, se on liian leveä toimimaan siinä uudessa pakassa. No tietysti täytyy se huomioida, että koska mennään koko ajan niin kuin ohkaisempiin materiaaleihin, niin kaikki toleranssit pienenee. Eli kaiken pitää niin kuin toimia tarkemmin. Se lähtee ihan vaihtajan säädöstä asti, mutta pätee myöskin tähän ristiinkäyttömahdollisuuteen, että se menee niin kuin koko ajan huonommaksi, koska ketju tulee muotoilluksi
rattaat on muotoiltu, joku Shimano Hyperglide, niin siellä on kaiken näköistä lovea, jotka sitä vaihtamisprosessia yrittää tehdä sujuvammaksi, niin tämmöisten hyödyntäminen menee sitten tässä ristiinkäyttömielessä huonompaan suuntaan. On epäsymmetrisiä ketjuja, että se ketju on toinen puoli on erilainen kuin toinen ja näin edespäin. Sitten kun mennään vanhempiin pyöriin, että missä on niin kuin 6, 7, 8 lehteä takapakassa, niin nekin ketjut on keskenään yhteensopivia tällä samalla logiikalla, että uudempi sopii vanhempaan. 8-ketju sopii hyvinkin 7-vaihteiseen pyörään paremmin kuin nämä uudet ketjut keskenään, koska siihen aikaan ei ollut mitään tämmöisiä hienosteluja, nyansseja, muotoiluita ja niin edespäin. Mutta sen 8 ja 9 välillä, siinä on sitten semmoinen ero, että sen yli ei voi kulkea. Eli 9-ketjua ei voi käyttää 8. Lähtee siitä liikkeelle, että se ratasleveys muuttui siinä välissä. Eli 8, 7, 6 ja 5, ne on kaikki 3/32 tuumaa, kun taas sitten 9 eteenpäin, ihan näihin nykyketjuihin asti, se on 11/128 tuumaa, jos tarkkaillaan. Eli se vastaava luku, mikä tuossa mummupyörässä oli se 1/8 tuuma. No sitten mennään tähän valmistajakysymykseen, että minkä merkkinen sen ketjun pitää olla. Niitä pystyy aika pitkälle käyttämään ristiin. Shimano, SRAM on hyvin pitkälle yhteensopivia. No tietysti taas tämä asia huomioiden, että jos on joku Shimano Hyperglide muotoiltu ratas ja siihen löyt SRAMin ketjun, joka ei ole sitä varten tehty, niin se vaihtaminen ei ole varmastikaan yhtä pehmeää ja sujuvaa kuin sillä tätä varten muotoilulla ketjulla, mutta toimii ja siis mikään ei mene rikki, että siinä mielessä mitoitus ja niin kuin mekaanisesti siinä mielessä on yhteensopivia. Isoin ongelma on siis 10-ketjuissa. Kampanjolla 10-ketju on, oliko peräti 30 leveämpi kuin muut, eli sitä ei voi käyttää muuten kanssa ristiin, mutta muuten aika pitkälle kyllä. Tiedän, että ihmiset kokeilee kaiken näköisiä yhdistelmiä ja esimerkiksi KM sieltä löytyy ketju, joka sopii joka merkille. Mutta tietysti taas kun varman päälle halutaan ottaa, niin otat sen valmistajan ketjun, mikä sulla on se muukin voimansiirto, niin se on niin kuin takuvarma, että silloin pelaa. No sitten tulee vielä kysymykseen, että sieltä samaltakin valmistajalta vaikka Shimanolta löytyy 105-ketjua ja Ultegraa ja Duracell tai SLX ja XT ja ties mitä, että mitäs nämä sitten, no niillä on sitten yleensä hintalapusta jo näkee, että missä järjestyksessä ne menee, mitä kalliimpi, niin sitä kovemmat aineet, kestävämmät, kevyemmät, eli tämä on se ero. Mekaanisesti ne toimii yhtä hyvin kaikki. No sitten on tietysti vielä kaiken maailman erikoisketjuja, erikoistapauksia, half-linkkejä sun muita, mutta tänään ei mennä niihin. Tässä oli peruspaketti ketjuista, mitä pitää tietää, ja jos sulla on itselläsi tähän täydennystä tai korjausta, niin kirjoittele ihmeessä kommentteihin. Samoin, jos jotain jää vielä auki. Nähdään sitten taas ensi viikolla. Kiitos sun katsoit. Moi moi! Niin semmoinen muuten vielä, että jos sulla on sinkula tai fiksipyörä, niin niissähän useimmiten on eri ketju kuin tämmöisessä perinteisessä yhdessä ratasparin vehkeissä, eli se 3/32 tuuman ketju, sama siis kuin niissä 5-8 vaihteisissa.